Joo, Mieto tässä, terve. Nyt puhutahan asiaan. Teemun ja Terhien. Hiihtoviikko Juha Mieron kanssa. Hiihtoa kaikille! Suksi uistaa, kun vain ponki on muistaa. Ja näin sitä taas mennään. Teemu ja Terhi hiihtoviikko Juha Miedon kanssa. Kolmas jakso on nyt käynnissä ja tänään meillä onkin varsin mielenkiintoista jutusteltavaa Terhin kanssa. Nimittäin keskitymme tähän syyskauteen ja etenkin juuri harjoitteluun ja harjoitteluun ensi lumilla versus sitten rullasuksilla. Eli tähän aikaanhan jo lokakuussa pikkuhiljaa pääsee Suomessakin hiihtämään. Hiihtohallit ja tunnelit on auki, kuten myös monet hiihtopaikat tai ensilumen ladut aukenee, että niistä vähän keskustellaan, käydään niitä läpi. Mutta ihan ensin, Terhi, miten sulla on viikko mennyt? No tässä ihan kivasti, että pientä semmoista nuhan oiretta oli viime viikolla ja maltoin kerrankin levätä, että se ehkä tämmöinen niin kuin tärkeimpiä juttuja myöskin tässä syysharjoittelussa muistaa sitten vähän rytmittää sitä lepoa ja kuunnella itteensä, niin nyt menee taas kivasti. Kyllä. No se lepääminen on tärkeää. Mulla se on vähän nyt tämän koronan jälkeen jäänyt kyllä. Mä tässä naureskelikin, että mulla on varmaan nyt tässä kohta 1,5 vuoteen, niin onko mä nyt pitänyt 2 lepopäivää vai 3, mutta tämä on aika vähissä. Vähissä on lepopäivät, mutta toki on paljon sellaisia, että teen vain jonkun 1,5 tunnin kuntopiirin tai jotain, mutta se vähän lähti käyntiin sitten tuossa toisessa, kun korona kun alkoi, niin siitä sitten lähti sellainen vähän, ja tietysti kun oltiin vähän eristyksissä ja niin päin pois siinä alussa, niin tuli sitten vareenattua, ja se vähän on putki jäänyt päälle, mutta kyllä mä ajattelin, että kyllä mä taas ensi vuonna palaan siihen, että lepäällään. Kyllä mä normaalisti yleensä aina on pitänyt ihan lepopäiviäkin, mutta nyt se on vähän mennyt tähän, että on kokeiltu, että mitä mies jaksaa, että koska henkinen kantti loppuu, mutta ja kävimme tuossa tietysti taas yhden pitkän lenkinkin hiihtämässä 108 kilometriä rullilla nyt tuossa syksy vielä, mutta kyllähän tuo rupeaa tuo asfaltti olemaan aika kovaa ja tietysti kaunis syyspäivä ei siinä mitään, mutta nyt ollaan tässä vaiheessa, missä tänään keskustellaankin, että se harjoittelu ja usein motivaatiokin rupeaa välillä tässä varmaan lokakuussa monella olemaan, kun alkaa nämä pimeät illat ja tämmöiset, että miten sä muuten nyt syksyharjoittelu sulla, mitä on ohjelmassa? No ohjelmassa on kotiharjoittelua ja sitten semmoisia niin kuin treeniblokkeja, että pari semmoista hyvää reenijaksoa tässä luvassa niin kuin Vuokatissa, että nyt ensin mennään Ski Jyväskylän kanssa leirille sinne ja sitten Vuokatin Suomen Cupin yhteydessä tarkoitus kanssa olla siinä sitten muutama päivä, että tämä vähän niin kuin jaksottuu nyt tälleen tämmöisiin niin kuin kovempiin reenijaksoihin, joissa tulee just sitä lumituntumaa ja sitten täällä kotona tietysti sitten edelleen tätä sulamaa harjoittelua, että juurikin tätä aiheen mukaista harjoittelua tässä sitten toteutetaan itsekin. Mites sulla? No, mulla ehkä tuo lumille tietysti vähän, mä aika usein ootan siihen, että tämän Lahdessa päästään hiihtää. Toki nyt voi olla just, että tulee käytyä jonkun kerran hallissa. Viime vuonna kävin viime syksynä 2 kertaa muistaakseni tuossa Helsingissä Kivikohallissa hiihtämässä ja nyt sitten mullakin on sinne Vuokattiin päin sitten siinä samoihin aikoihin sitten asiaa, niin siellä varmaan tulee vähän jo hiihdettyä, mutta en ole nyt semmoista kiirettä pitänyt, että hyvin usein tämä Lahdessa pääsee jo marraskuussa, nytkin viime vuonna pääsi marraskuun lopusta, niin siitä pystyi sitten aivan mainiosti hiihtämään. Ja sitten vielä kun kaikki pääkisat ja pitkän matkahiihdot ja tämmöiset 24 tunnin sitten tempaukset on kuitenkin sen verran paljon myöhemmin siellä helmikuussa, että kyllä niitä kilometrejä saa. Ja sitten hyvin mielenkiintoistahan on, että myöskin hyvin monet näistä pitkän matkahiihtotiimeistähän ei lähde minnekään lumileireille, vaan ne lähtee nyt tällä hetkellä Majorkalle ja lämpimiin maihin. Esimerkiksi huomenna lähtee Team Cafe Bryggeriet Kroatiaan ja moni noista joukkueista juuri Majorkalle lähtee, että sekin on aika mielenkiintoista, että kyllähän ne moni puhuu, että se rullahiihto on kuitenkin ihan varsinkin tasatyönnöstä, kun puhutaan niin lähellä sitä treenaamista, että kuinka paljon sitä lumiharjoittelua se tarvitsee. Että tämä on tämmöinen kanssa, mistä voidaan tänään vähän puhua, mutta toki, niin kuin mainitsin äsken, niin kyllä se itselläkin aina kesän musta on niin helppo harjoitella, mukava, päivät on pitkiä, mutta jos sitä jotain motivaatiovaikeuksia väliin tulee, niin kyllä se mulla aina melkein tuppailee tässä, just tässä lokakuussa jotenkin. Ehkä se on sitten vähän tuo henkinenkin, kun tämä päivät lyhenee ja syksy muuttuu pikkuhiljaa ja sitä kautta jotenkin. Ja yleensä usein reenattu aika hyvin tai olen reenannut hyvin sitten tuon koko kesän, niin sitten jossain vaiheessa tässä usein tulee sitä, että
Että ei aina sanotaan näin, että ainakaan yli 20 tunnin viikkoa ei niin kauhean helposti tee. Plus on töitäkin aina niin paljon, että ei sitä kerkeä tässä, kun Vismaski Klassikselle touhutaan koko ajan. Niin tuntuu, että aina on jotain tekemistä ja muitakin kuin näitä podcastien äänittämisiä. Mitä sulla on muuten työkiireet? No kyllähän sitä syksyllä aina paljon kaikkea on ja tässä varmaan semmoisia niin kuin tiiviitä viikkoja, mutta toisaalta musta tuntuu aina, että tämä syksy pyörii aika silleen niin kuin tasaisesti, että kun sen saa tuosta niin kuin syyskuun alusta pyörimään, niin sitten se menee sinne joululle myöskin semmoisella aika niin kuin tavallaan ehkä vähän monotonisestikin ja sitä pystyy niin kuin suunnittelemaan aika hyvin, niin se sitten taas auttaa kyllä näihin hiihtohommiinkin, että silleen aika, tuntuu, että aika semmoista niin kuin vakaata työrintamalla myöskin. Niin se rutiini. Sen suunnittelu ja rutiini. Niin, rutiinihan on tärkeä monta kertaa näissä, sen kun saa päälle siihen, mutta ennen kuin mennään juttelemaan tästä päivän aiheesta, eli näistä lumileireistä, hiihtämisestä versus rullahiihdosta syksykaudella, niin sanottu lokamarraskuun harjoittelu, oletetaan, että jo hyvin pitkälle joulukuussa päästään sitten jo melkein joka paikassa Suomessa jo aika säännöllisestikin hiihtämään. Ja tietysti totta kai kuunnellaan taas Juha Mietoa, joka Mieto kertoo meille sitten, mitä he tekivät silloin 70-luvulla, mutta mennäänpä tuohon viime viikkoon, vaikka viime viikon nyt ei hirveästi tapahtunut hiihdon puolella, mutta käydäänpä perinteisesti nopeasti läpi tuo viime viikon tapahtuma. Viime viikon iskut. No Terhi, ei tuo nyt hirveän tietysti vilkasta ollut hiihtorintamalla toi viime viikko. Jotain mä ainakin itse huomasin, jos ei näitä Visma Ski Classics juttuja nyt oteta huomioon, niin huomasin kuitenkin, että Karppa oli, eli Kari Varis oli ainakin ollut ja Maija Hakala juoksemassa Vaarojen maratonia. Joo. Niin kuin sanoinkin, niin hieno tapahtuma Kolilla ja päätti myöskin tämän kotimaisen niin kuin polkujuoksukauden tai kruunaa sen yleensä tälleen syksyllä. Niin siellä oli hienot kisat kyllä ja oli hiihdosta tuttuja nimiä viivalla, niin se aina sitten niin kuin, on kiva seurata myöskin heidän edesottamuksia ja miten ne pärjää sitten niin kuin suunnistajia ja polkujuoksijoita vastaan ja hyvin näyttää pärjäävän myöskin. Etenkin varmaan tollainen maratoni, missä on vähän tuota maastoakin, niin sehän sopii hiihteille mainiosti. Juoksit sä muuten itse paljon tai käytkö juoksukilpailuissa tai hölkissä? No paljon ja paljon. Mulla on vähän sen juoksemisen kanssa semmoista niinku viharakkaussuhdetta, että tykkäisin käydä ja mä tykkään niinku juosta poluilla nimenomaan ja jonkun verran on käynyt kisojakin, mutta mulla on sitten vähän ollut ongelmia niinku vatsan kanssa, että käytännössä sitten se niin kuin energia imeytyminen ja kaikki semmoinen niin on ollut aika haasteellista ja silleen tavallaan niin kuin se syöminen sitten ja kisan jälkeen niin selvästi se jotenkin ehkä sitten juoksutekniikka tai sitten pystyy ottamaan niin kuin itsestään irti enemmän kuin ehkä sitten niin kuin tekniikka kestää, että se tavallaan rikkoutuu, niin joutunut vähän niin kuin miettimään sitä, että varsinkaan niin kuin tasaisella alustalla en hirveästi pysty niin kuin hölkkäkisoja käymään ihan sen takia, että se menee niin kuin tosi hankalaksi, mutta siinäkin selvästi on niinku eroja, että niinku tosi lyhyitä matkoja pystyy juoksemaan esimerkiksi radalla jotain Cooperia ja tämmöistä. Ja sitten toisaalta kävin viime keväänä tuon Karhun kierroksen itse juoksemassa, eli näitä Nutsin polkujuoksukisoja. Ja sieltä tosi hyvät kokemukset sitten taas, kun mentiin niinku pidempää matkaa. Ja se sitten niinku ehkä myöskin, niinku, se ei ole ihan niin runtaa, vaan se niinku vauhti sitten siellä matkan aikana. Niin oli kyllä tosi, tosi mukavaa. Juoksuhan on hyvä tietysti harjoitusmuoto aina ollut ja sitähän myös tämä meidän kunniavieraamme Juho Mietokin paljon teki aikanaan sauvajuoksuja ja tämän tyyppisiä. Tosin on aika mielenkiintoista, kun tässä on paljon haastatellut näitä urheilijoita Visma Ski Classics -hiihtiä, niin siellä on aika paljon nyt moniakin, jotka ei enää paljon juokse tai pysty juoksemaan ja sä sanoit, että sulla on tuollainen viharakkaussuhde. Mulla itsellä vähän samaa, tykkään kyllä juoksemisesta, mutta mulla on aika paljon ollut sitä, että jalat ei ole kestänyt ja esimerkiksi tänä vuonnakin en ole päässyt hirveästi kaadun rullasuksilla, niin on pystynyt kohta melkein nyt vasta pikkuhiljaa ensimmäisiä jalkalenkkejä. Edelleenkin on siellä reisituella vähän niin kuin juoksemaan tai juoksukävelyä ja sitten on joitakin vuosia, että mä en juoksu paljon ollenkaan. Mutta onhan se hyvä muoto, mutta jos mennään sitten tuohon viime viikon tapahtumiin, yksi mikä mulla vähän siinä otti silmää, että mistä me ollaan paljon nyt keskusteltu tässä, tietenkin on tämä Petter Northugin paluu, kaverihan nyt on hiihtänyt rullasuksia aika innokkaasti, mutta nyt siinä on tullut vähän semmoista ilmiä, Norjassa paljon on kirjoiteltu siitä, että
käykö hänellä vähän samalla tavalla kuin Marit Björgenillä, eli kun hänellä ei ole virallista FIS-lisenssiä, siinä pitäisi olla kai 6 kuukautta sitten niin kuin ennen kuin saat kilpailla. Ja sitten tuli tämä, että saako nyt Petter Northugens talvena hiihtää Vaasaloppeteja tai näitä hiihtoja, mutta sitten taas toisaalta, jos sä oot jo urasi lopettanut urheilija, etkä ole aktiivinen, niin sullahan pitäisi olla oikeus kyllä massahiihtoihin mennä. Ja tässä on nyt tämmöinen pieni dilemma sitten, että miten tässä niin kuin käy, koska jos muistan, niin Björgen hän ei voinut hiihtää, hän olisi halunnut hiihtää useammankin kisan kuin se Vaasaloppeti, mutta just kerkesi sille, että pääsi mukaan Vaasaloppeti, jossa oli sitten toinen Liina Koskreenin jälkeen tiukan taistelun tietysti siivittämänä. Niin se on nyt aika mielenkiintoista sitten nähdä. Tsekkailtiin tuossa vähän noita urheilijoita niin FISin sivuilta, niin tietyillä urheilijoilla lukee siellä, että not allowed, eli eivät saa kilpailla, esimerkiksi Hellner ja oliko Petter Northug, mutta sitten katsottiin muita erilaisia urheilijoita, Kovalchikista ja Jauhojärveen ja moneen muuhun, niin siellä lukee vaan sitten, että not active, eli periaatteessa se voi sitten mennä koska vaan niin kuin näihin massahiihtoihin, että tässä ei nyt oikein ole semmoista selkeää nyt sitten niin kuin sääntöä tähän, että miten tässä nyt pitäisi oikein menetellä, Terhi? Sanoppa se viisaana. Mä en kyllä ihan hirveästi sitä ymmärrä, että kyllä vähän hämmennystä itsellekin. Herättää se, että kun kuitenkin niin kuin kesällä voi rullahiihtokisoihin osallistua ja sitten niin kuin luulisi, että ne olisi niin kuin silleen aika rinnastettavissa talven kisoihin, mutta toisaalta tullaanko tällaisessa sitten siihen, että voitko sä niin kuin edustaa pro-tiimiä ja olla sillä tavalla niin kuin ammattimaisesti siellä, että tavallaan siellä ynnä muiden seassa voisi ihan hyvin lähteä, mutta en tiedä. Tämä on kyllä mielenkiintoinen ja sitten myöskin, no itse en ole näitä FISin sivuja katsonut, mutta sitten, että onko nekään sitten niin kuin ihan tavallaan yhdenmukaisia, että voiko se niin kuin vertailla sitten sitä statusta ja miten se niin kuin siellä sitten pyörähtää, että jos sitten vaikka Jauhojärvi päättäisi lähteä massakisoihin, niin onko se sitten mihin tilaan se niin kuin seuraavaksi sieltä sitten menee, jos niin kuin haluaisi sitä lähteä sitten pyörähtää, että en tiedä, joku minua viisaampi kyllä tähän ehkä vielä tarvitaan. Niin, sehän on fakta, että kuka tahansahan saa hiihtää massahiihtoa, ei siihen tarvita FIS-lisenssiä, mutta toki niin kuin sanoit, että sitten jos mennään tähän esimerkiksi FIS-maskiklassiksiin ja sä oot sitten pro-team ja sulla on ihan niin kuin ammattijoukkue siinä, tai niin kuin sinäkin olet, niin sullahan pitää olla tietenkin sitten FIS-lisenssi ja minäkin itse tässä pari vuotta oli, että mä en edes ottanut FIS-lisenssiä, mutta nyt sitten viime vuonna otin sen taas uudelleen, koska jos päänyt muuten sinne Red Bull Nudenschlosloppetiin hiihtämään, tarvittiin taas niin kuin aktiivinen FIS-lisenssi, joten aktivoin sen taas. Sitten, mutta että pystyy aivan hyvin hiihtämään tietysti ilman, mutta toki eihän olla missään vadan listoilla eikä tämmöisiä, että doping-ihmiset olisi koputtelemassa ovelle, että siihen se perustuu se tavallaan tietysti, ja kun Northug, joka on tietysti kansallissankari, niin tilanne on vähän toinen, mutta tämä on tämmöinen pieni nyt ongelma, mitä tässä pitäisi jollain tavalla miettiä, että miten tässä niin kuin edetään sellaisten urheilijan suhteen, jotka haluaa vielä niin kuin jollain tasolla jatkaa. Monihan niistä voi olla vielä vaikka eliittihiihtäjä, mutta eivät silti ole enää ammattilaisia. Että onhan sulla silti oikeus mennä eliittiryhmään ja hiihtää siellä, vaikka et sä olisi sitten missään tiimissä ja pärjätäkin vaikka suht hyvin. Mutta tämä on vähän tätä. Ei tähän kukaan oikein osaa sanoa, mutta sitä ollaan tässä nyt pohdittu. Mutta onko sulla mitään muuta mielessä nyt viime viikolta? Niin kuin sanoin, niin se ei välttämättä ollut semmoinen ehkä kuhinaviikko ton hiihdon parissa, mutta onko siellä mitään muuta, mitä toisit esille ennen kuin siirrytään sitten tähän päivän epistolaan? No ei kyllä mitään semmoista erityistä, mikä olisi silmään pistänyt, että odotellaan tässä nyt sitten kuumeisesti, että kilpailukausi alkaa, että päästään spekuleeraamaan. Sinne on vielä vähän reilu kuukausi, marraskuun alustahan ne alkaa, mutta ruvetaan nyt keskustelemaan sitten vähän tästä loka-marraskuun harjoittelusta ja siitä, että päästään jo vähän lumelle. Käydään läpi vähän näitä paikkoja, missä voi hiihtää oikein, siis lumella. Ja meillähän on 6 tämmöistä hiihtotunnelia tai hiihtokeinotekoista hiihtopaikkaa ja sitten aukeaa aika monta paikkaa jo tässä lokakuussa. Niin näistä me lähdemme käyntiin sitten keskustelumme tässä jaksossa. Viikon teema. Terhi, jos me katsotaan nyt näitä paikkoja, lähdetään käyntiin vaikka niistä hiihtoputkista ensin, tai hallet, oikeastaan yksi hallihan niitä on, tämä Kivikon halli. Meillä on nyt 6 todellakin Suomessa. Oletko sä kuinka monessa itse käynyt näissä hiihtämässä? En ole käynyt muuta kuin Jämillä ja Vuokatissa, että nämä muut on mulla ihan,
ihan käymättä, että Torsbyssä on Ruotsissa sitten niiden lisäksi käynyt niin kuin Suomen rajojen ulkopuolelta, mutta kyllä täällä niin kuin 4 tosiaan löytyy vielä Suomestakin, missä en ole käynyt suksia ulkoiluttamassa. Niin, ja olen, ja menisinkin kysyä ennen kuin mennään siihen, mutta se Torsby, mä oon halunnut siellä käydä, sehän on siinä noin 100 kilometrin päässä sitä Karlstadista, johon tuo Klarälvsloppet loppui, että minkälainen paikka se muuten oli? No siis hiihtotunneli oli mun mielestä todella hyvä, että siinä oli hyvä profiili ja sillä tavalla niin kuin tosi mukava ja mielekästä hiihtää, että se oli tavallaan semmoinen niin kuin rinkulan muotoinen putki, jota pystyi niin kuin hiihtämään kumpaankin suuntaan, joka oli toiseen suuntaan sitten vähän semmoinen loivapiirteisempi, jossa oli sitten niin kuin loiva nousu ja jyrkkä lasku, ja toiseen suuntaan oli taas sitten jyrkkä nousu ja loiva lasku. Ja mun mielestä se oli silleen tosi fiksu, että siellä kyllä niin kuin aika kului mukavasti, ja se oli silloin elokuuta, että oltiin silloin Team Mäenpään kanssa siellä leirillä, ennen kuin mentiin Allianz Lopettiin, ja se oli ainakin tosi hyvässä kunnossakin se putki silloin elokuussa, että silleen kyllä oli kiva paikka ja voin kyllä suositella, jos joku siellä päin haluaa lähteä käymään hiihtämässä. Todellakin, ja siinähän voi todellakin sitten yhdistää sen, ja Allianz Lopet on siinä aika lähellä se Trollhättan ja myöskin tämä Kalsta, missä on mahtava 90 kilometrin pyörätie, missä voi sitten tehdä rullahiihtoakin, että itse olen monta kertaa miettinyt, että siinä voisi olla semmoinen ihan kiva leiripaikkakin ja helppo mennä, kun se on Tukholmasta vaan ei kauhean monta tuntia tarvitse ajaa autolla, niin ollaan jo Kalstadissa, mutta näihin Suomen hiihtopaikkoihin, hiihtotunneleihin, niin sä mainitsikin Vuokatin, se on se varmasti se vanhin ja tunnetuin, sen pituus on joku mitä 1160 metriä, onko joku 2300 asti edestakaisin, leveys 8 metriä, lämpötila noin -5, mä luen täältä näitä, ja sit sä mainitsit myös Jämin, joka on edestakaisin 1250 metriä, ja se on tietysti Jämillä, ja Leppävirran hiihtotunneli, se on niin kallion sisällä ohittu semmoinen 1500 metrin latu. Siellä olen itse hiihtänyt. Kaikissa näissä kolmessa mä olen Vuokatti, Jämi, Leppävirta. Uudessa kaupungissa on ainoa, missä mä en ole käynyt. Ja se on kai joku kans yli kilometrin pituinen siellä. Paimion Paippi, siellähän on sellainen ympyrä 700 metriä. Siellä on hiihtänyt, mutta siitä on kyllä todella pitkä aika, kun mä oon viimeksi Paimiossa käynyt. Mutta sekin on taas auki. Että. Ja sitten on tietysti toi Kivikon halli, entinen Ylläshalli, jossa mä olin jopa pari kertaa yrittänyt 24 tunnin hiihdon maailmanennätystäkin, mutta se oli aika tuhoon tuomittu. Havaittiin kyllä, että se tykkilu tai se hallilumi ja se kosteus on niin huono, että siellä ei kyllä oikein ennätyksiä pysty hiihtämään. Ja valitettavasti se Kivikkohan olisi loistava niin kuin sijainti mun mielestä, että ollaan ihan tässä pääkaupunkiseudulla ja sekin on nyt auki taas ihan äskettäin. Tai no itse asiassa aukenee just tässä. Joo, kyllä. Että se 11. päivä taisi lukea sivuilla. Että. Joo, eli sekin, monihan näistä on jo auki tai aukeamassa juuri näitä hetkiä. Mutta sen ehkä vähän ongelma tuo Helsingin on se, että se jostain kummasta, onko se hallimuoto tai joku, vaikka sinänsä on kiva, kun se on sellainen avara halli, niin jotenkin se lumi vaan menee niin pöpperöksi siellä. Että sitten se on mikä semmoisessa niin kuin pöpperilumessa kahlaamista vähän se hiihtäminen siellä, että niin kuin sanoin, 2 kertaa kävin viime syksynä, sitä aikaisemmin on mennyt monta vuotta, kun siellä viimeksi kävin. Mutta sä oot käynyt ainakin Vuokatissa. Joo, nyt tänä vuonna. Kyllä nyt kaksikin eri keikkaa on siellä heittänyt, niin se on ehkä niin kuin itselle noista tutui, että toki silloin kun Tampereella asui, niin siitä ei ollut kuin tunnin ajomatka Jämille, että joskus tuli ihan päiväreissullakin käytyä, että se sillä tavalla ehkä niin kuin tuli silleen niin kuin hiihtokertoja sinnekin aika paljon, mutta Vuokatista on aina silleen tykännyt, että ehkä silleen niin kuin ihan miellyttävä, tykkään hiihtää kyllä siellä putkessa ja keskimäärin niin kuin olosuhteetkin ollut ihan hyvät. Ja mä muistelen myös, että Jämikin, mitä mä oon käynyt siellä, niin on ollut yleensä varsin hyvä. Ja nyt yksi mun valmennettavista, oma timanttitiimini kävi siellä ja sanoi, että oikein hyvässä kunnossa on nyt. Että se, kyllä se tärkeä tietysti on, että ne on hyvässä kunnossa, se latu on ja sitten se on liukas, että se tuppaa olemaan noissa putkissa vielä ehkä se ongelma, että kun se lumi seisoo siellä, jos sitä vaiheta riittävän usein, niin se voi olla semmoista niin rakeista tai sellaista, että se oikein liu mihinkään se suksi siinä. Ja sitten jos vielä latu ei pysy kasassa, vaan se rupeaa menemään sellaiseksi puuroksi, niin eihän se hiihtää meni semmoisessa tietenkään mitään mukavaa ole. Että sitten tulee vähän se kysymys, että kumpi on parempi, mennäkö hiihtämään sitten lumelle vai tehdä kunnon hyvä rullahiihtoreeni. Että vaihteluahan lumihiihtoina tietysti on, mutta onko se sitten harjoituksellisesti aina niin tärkeää vai mikä sun itse mielipide on
hiihtämisestä niin kuin tähän lokakuun aikaan? Kyllä mun mielestä se on ihan tärkeää saada tuntumaan ja sillä tavalla ehkä niin kuin helpottaa sitten sitä siirtymistä sinne niin kuin varsinaiseen hiihtoon ja ehkä sitten jos on vaikka niin kuin ensilumille menossa tai varsinkin tulossa vaikka kisoja alkutalvesta, niin sitä suuremmalla syyllä sitten niin kuin nopeuttaa sitä siirtymistä. Et on se kuitenkin erilaista niin kuin pitkällä suksella hiihtää kuin lyhyellä ja toisaalta ehkä se tuo semmoista niin kuin mielekkyyttä myöksi siihen syksyn tekemiseen, että niin kuin sanottu, että ulkona voi ruveta olla sitten kelit vähän huonommat ja näin, niin se voi olla ihan hauskaa, mutta mä tiedän, mä itse teen aika monipuolisesti kyllä edelleen niin kuin tähän aikaan vuodesta, mutta ehkä, no on ihan kiva saada niin kuin ihan niitä hiihtokilsoja, mutta sitten jos hiihtäisin esimerkiksi enemmän vapaata tai jos hiihtäisin kisoja vapaalla, niin sitten mä varmaan hiihtäisin kyllä vielä enemmän putkessa, että mun mielestä siitä niin kuin nimenomaan, että oppii olemaan niin kuin rennosti siinä suksen päällä, niin siinä on kuitenkin niin kuin eroa sitten niin kuin rullien ja sen niin kuin suksen välissä. Ja tietysti jos niin kuin pitäisi ekoissa Suomen Cupin kisoissa olla antamassa jotain näyttöä, niin varmasti kiinnittäisin tähän niin kuin alkutalven hiihto-olosuhteiden hyödyntämiseen ja putkireeneihin vielä niin kuin enemmän huomiota. Kaksi erittäin hyvää pointtia, mitkä toit nyt tuossa esille. Yksi on juuri tuo vapaa hiihtäminen ja sitten taas versus tasatyöntö, ja varsinkin jos mitään pitkän matkan hiidoista ja massahiidoista, ja puhutaan nyt tavallisistakin kansalaisista tavallisista hiihtäjistä, jotka haluaa hiihtää näitä massahiihtoja, niin sanotaan näin, että niin kuin mainitsit, että varmasti mukavaa vaihtelua on välillä käydä lumella, ja onhan se ihan kiva sitten, jos käy jossain kivikohallissa ja pääkaupunkiseudullakin asuva tai jämillä tai missä vaan näistä sitten, mutta eihän se vielä niin tärkeää ole ehkä tuommoiselle massahiihtäjälle, koska kisat etenkin Suomessakin vasta alkavat joskus helmikuussa. Maailmalla toki on jo aika paljon sitä kisoja jo tammikuussakin, mitä voi sitten hiihdellä ja mennä pitkän matkan hiihtoihin siellä, mutta että jos pääsee hyvin hiihtämään etelässäkin, puhutaan nyt Akselit Lahti ja kaikki tämä pääkaupunkiseutu Tampere, kaikki täällä, missä pääsee yleensä jo kuitenkin jo joulukuussa, marraskuun lopussa sitten tämmöiselle ensilumenladulle, niin kyllä sieltä saa jo varmasti ihan riittävästi kilometrejä, jotta sitten joku Martsialonga tai sitten Finlandian hiihdot tai vastaavat muut sitten menee hyvin toki. Mutta sitten, mikä toit esille tuossa tietenkin se, että jos kelit heikkenee, niin siinähän tietysti on yksi, että rullahiihto niin kauan kuin kelit on hyviä ja sauvat pitää, ei ole liukasta, niin mä oon paljon sitä mieltä, että hyvä tehokas rullahiihto, etenkin jos puhutaan tasatyönnön näkökulmasta, on melkein tehokkaampaa jopa hyvillä rullilla. Sen takia juuri nämä pitkän matkan tiimit menevät näihin aikoihin jonnekin lämpimään, että ne pystyy lämpimissä olosuhteissa tekemään vielä pitkiä hyviä rullahiihtolenkkejä, tehokkaita rullahiihtolenkkejä. Kuten mainitsin, Team Kaffer-Bryggeri menee nyt 23 päivän, ovat eilen lähteneet 23 päivän leirille sinne lämpimään. Sieltä kun ne tulee, niin sitten ne rupeaa pikkuhiljaa, niin kun ruvetaan olemaan aika lähellä jo lokakuun loppua, vähän levätään, ja sitten ne haluaa niin kun marraskuussa päästä lumelle. Mutta ei ole hirveätä kiirettä niin kun noilla pro-tiimeillä tässä lokakuussa olla vielä lumella, vaan ne hakee sitä vähän niin kuin näin. Mutta toki, niin kuin sanoit, että jos rupeaa olla aika hankalaa tuo rullahiihto, että sauvat ei pidä, on liukasta, kaikki on pimeätä, niin mikä ettei, tuohan se mukavuutta, jos noi hallit tai kohta puhutaan noista ensilumen laduistakin, niitäkin on tässä jopa etelässä aika paljon, niin onhan se mukavaa siellä sitten hiihdellä ja saa vähän vaihtelua, että siinä mielessä kyllä suosittelen. Ja tietysti, jos on sitten kilpahiihtäjä, niin kuin sanoit, jos pitää jotain näyttöjä antaa hyvin aikaisessa vaiheessa, kuukauden päästä on ne ensimmäiset kisat koko lailla edessä, missä pitää Suomen huippuhiihtäjä olla jo iskussa, niin toki silloin lumiharjoittelu nousee entistä tärkeämpään rooliin. Ja sitten täytyy muistaa, että onhan meillä tämän lisäksi edelleenkin paljon porukat käy tuolla Keski-Euroopassa vielä hiihtämässä. Ramsau on edelleen se yksi paikka, missä paljon käydään vielä reinailemassa, että sekin on vielä monilla kuvioissa. Toki huippuhiihtäjät sieltä hakee myös korkean paikan harjoittelua ja sitä. Kyllä mä ehkä tuohon vielä nostaisin niin kuin ehkä tämmöisiä, jos miettii, että miksi käydä hiihtotunnelissa, että kuitenkin niin kuin, jos päälaji on niin kuin lumella hiihto eikä se rullahiihto, niin sitten myöskin tavallaan niin kuin,
riippuen tietysti millä nopeuksilla rullilla menee ja kuinka paljon kiinnittää oikeasti huomiota siihen niin kuin tekniikkaan, mutta kyllä se lumella sitten on yleensä se niin kuin, eteneminen on vähän semmoista niin kuin staattisempaa, että pitää löytyä vaikka niin kuin tasatyönnöstä enemmän semmoista niin kuin puristusta, että tavallaan jos esimerkiksi nopeallakin pyörällä tai riippuen vähän rullasukselta, mutta se tavallaan pystyt saamaan sen sillä alkuimpulssilla niin kuin pyörähtämään siellä jalan alla kyllä sitten, niin kuin, että kyse saa vaan liikenteeseen, mutta tavallaan niin kuin sitten kun mennään lumelle, niin sun pitää pystyä vähän pitämään sitä staattisemme tavallaan ehkä myöskin siihen niin kuin lihaskestävyyteen ja lihaksen käyttöön voi saada sitten ehkä semmoista niin kuin parempaa tuntumaa sitten, että miten tämä niin kuin suksi käyttäytyykään ja miten sitä pitää sitten niin kuin liikuttaa. Että sinällään se voi olla ihan niin kuin silmiä avaavaa kekkäävä. Ainakin itse täytyy nyt sanoa, että kun kävin tuossa hiihtotunnelissa työntämässä ja sitten kun siirryin takaisin rullilla, niin oli vähän silleen, että onpas tämä nyt erilaista ja täytyypä oikeasti kiinnittää huomiota nyt tähän niin kuin vatsojen käyttöön. Ja tuli semmoinen olo, että voisi ehkä niin kuin vähän hitaampia rulliakin välillä käyttää. Että se voi tehdä ihan hyvääkin käydä välillä vähän monipuolistamassa sitä tekemistä. No varmasti näin on, että toki ja itse tosiaan on mun mielestä aika, on paljon tietysti tehnytkin, että on vielä hiihtänyt ja sitten mennyt rullilla vielä ja on tässä jotakin vuosia ollut, että jouduttu vielä täällä etelässä joulunakin rullilla ja väillä päässyt vähän hiihtämään ja edestakasta, niin en ole tuossa tasurissa niin kauhean paljon, toki siinä on totta kai ja varsinkin hitaalla kelillä hiihtäminen jossain räntäsateessa, niin totta kai se on raskasta, kuten usein myös tuppaa olemaan nämä ensilumen ladut, ainakin meillä täällä Lahdessa alkuun, ne on aika liukkaita, koska sieltä keli on usein semmoinen ja saadaan semmoinen vähän niin kuin melkein pieni jäähile siihen, niin ne on aika ennen kuin sitten rupeaa luonnonlunta satamaan, se vähän muuttuu sitten se rakenne usein, niin, tai ainakin mä oon näin havainnut, että monta kertaa kun ne aukaiseen ensimmäistä kertaa, niin ne on yllättävän liukkaita, vaikka lämpötila olisi vähän nollan yläpuolellakin, niin silti ladut on aika nopeita. Ja vielä radat kyllä on helppoja aika usein. Että niin, kyllä. Joo, se on kyllä ihan totta. Että kyllä niin kuin itsekin aika pitkälle pyrin niin kuin pidentämään sitä rullahiihtokautta ihan jo sen vuoksi, että yleensä ehkä vire pysyy vähän paremmalla. Että se on kuitenkin semmoista just staattisempaa se niin kuin suksilla hiihtäminen, että saa niin kuin sitten monipuolistettua, mutta myöskin pystyy sitten hyödyntämään ehkä niin kuin maastoja ja reittejä paremmin, että niin kauan kuin pystyy rullilla tekemään, niin pystyy vaikka niin kuin mäkireenejä tekemään paremmin ja muuta, että kun nyt miettii just tätä ensilumenlatujen niin kuin perusprofiilia, niin se on kuitenkin aika helppo. Ne on aika jo helppoja, ja tulihan tuossa sitten niin kuin itsekin viime taas syksynä sitten, kuten Lahdessa vihdoin viimein pääsi hiihtämään sitten marraskuun lopusta, niin kyllä mä vedin muistaakseen, se oli tietysti vielä sitä korona-aikaa, niin siinä kun ei tarvinnut sitten vielä matkustellakaan, niin 5 viikkoon taisin, kun mä joka viikko hiihtää 25 tuntia tai enemmän, että siinä tuli kyllä ihan, tuliko joku 1400 kilometriä tai jotain hiihettyä sitten vai enemmänkin niin putkeen, niin sitten rupesi tuntua, että on vähän liikaakin jo innostu siinä hiihtämään, että kyllä sitä kerkee näköjään, että ei sen suhteen ollut hirveätä kiirettä vielä marraskuussa, että pääsi marraskuun lopussa kyllä. Mutta näitä ensilumen latuja, näitä on nyt kyllä aukenemassa tässä, että käydään näitä vähän läpi, että sulla on siinä jotain listaa, mä kattelin, että ainakin nyt tässä Imatralla aukeaa jo heti 15. päivä, totta kai se 10.10. on ollut pitkään jo Vuokatissa, ja sitten 15.10. jo aukeaa Imatralle, joka on täällä aika etelässä, että se on, siellähän on usein nyt avattu hyvin aikaisin, mutta pari kertaa siellä on ollut vähän se ongelma, että se lumi on tupannut sulaan sitten alta pois ennen kuin ollaan päästy tuonne joulukuulle. Että mitäs muita sulla on siinä kanssa? Rovaniemellä aukenee kans 1.5 kilometrin latukyö 30.10. sitten Ounasvaaralla. Mut sulla oli siinä lista pohjoisemmasta, joo, Levillä näytti olevan, että 8. päivä pääsisi jo hiihtämään, että se oli nyt niin kuin aikaisin, mitä löytyi. Ja sitten tuossa 15. päivän paikkeilla Ruka ja Kontiolahti. Kontiolahti nyt tietysti on sitten kans jo vähän etelämmässä kuin Ruka ja Levi. Muoniossa oli ilmoitettu 25. päivä 10. ja sitten täällä Keski-Suomessa tai tuossa Kannonkoskella, niin Piispalassa oli kans 30.10. Että tässä oli tämmöiset, mitä mä löysin sitten niin kuin lokakuussa aukeavista, että tietysti tuolla pohjoisessa pääsee usein vähän aikaisemmin, mutta ihan kiva, että täältä niin kuin vähän etelämmästäkin sitten löytyy, ettei tarvitse ihan Lappiin asti välttämättä ajaa, jos
jos hiihtämään haluaa. Ja sittenhän totta kai, niin kuin puhuttiin, niin pikkuhiljaa marraskuussa keleistä riippuen rupeaa sitten jo aika monta muutakin paikkaa aukenemaan, ja että etelässä tietysti jo Lahti ja Tampereet ja muut seudut, ja pääkaupunkiseudullakin Oittaa ja Paloheinä ja Hakunila suht nopeasti, riippuen vähän, miten he pääsevät tykittämään sitä lunta, että joissakin paikoissahan on tätä niin sanottua säilölunta purun alla. Esimerkiksi täällä Lahdessa on aika hyväkin kasa sitä. Saadaan varmasti taas toi perinteinen 1,5 kilometriä, ellei pidempikin auki tuossa jossain sitten. Mutta tietenkään mitään päivämääriä täällä ei anneta, että aina katsotaan vähän sitten sen sään mukaan, milloin luvataan kylmää ajanjaksoa. Sitä on niin kuin pitempikin kylmä, niin sitten ne uskaltaa laittaa tuon aina sen lumen, koska sitähän ei sitten, jos ei riittävän kylmää tule, niin ei pääse tykittämään eikä tekemään lunta, joten sitten pitää pelata sillä säilölumella niin kauan kuin sitä riittää ja tuo paikkaamaan, että sehän on aina semmoinen vähän ongelma, että jos sitä lunta vaan ei ole riittävästi, niin sitten kun se sulaa, niin se sulaa ja sitten ei pääse tekemään lisää. Että tämähän on aika uutta, tämähän tämmöistä ennen on ollut omaskaan nuoruudessa, että sitä aina odotettiin niitä ensilumia ja sitten kun tuli niin jonkun purun päällä tai jopa Ruoholla ollaan hiihetty muutaman sentin, niin jopa hurimmillaan kuin kuuran päälläkin on vedetty, että onhan nämä nykyolosuhteet aika mahtavat siinä mielessä, että kyllä nyt kuitenkin aikamoina vuonna päässyt täällä etelässäkin jo aika hyvissä ajoin ennen joulukuuta jo hiihtämään. Kyllä, sepä, että ei välttämättä tarvitse sitten sitoutella niitä Lapin lumia, tehdä sitä ensilumen leiriä tai sitten vaihtoehtoisesti, että jos se talvi odotuttaa itteensä, niin pääsee sitten useammalla paikkakunnalla hiihtämään ja on niin kuin mahdollisuuksia harrastaa sitten niin kuin vähän paikkakunta riippumattomasti. Mutta noista vielä just niin kuin sanoit, että varmaan sitten täytyy päivitellä tilanne, että kun niin kuin mennään sinne marraskuulle ja niin kuin moni aukoo ja sitten kun on niitä olosuhteita, mutta mä katsoin, että niin kuin Kuopiossa sekä Pujolla että Tahkolla on ilmoitettu niin kuin 12. päivä marraskuuta, että oikeastaan ainut näistä marraskuussa aukeavista sitten, jotka oli niin kuin ihan päivämääränkin ilmoittaneet tuolla netissä. Että kyllähän niitä paikkoja sitten löytyy, kun sinne päästään. Mutta puhutaan vähän lisää siitä ensilumen nyt tähän hiihtämisestä, tästä harjoitusta yleensä tässä vaiheessa. Mainitsit muuten tuon lumileireilyn. Miten sä itse oot sitten mieltä, jos ajatellaan nyt niin kuin vaikka nuorten näkökulmasta ja tällaista, että silloin kun mä olin nuori, niin oli iso juttu aina, että päästiin lumileirille. Lähdettiin siinä marraskuussa, koska ei nyt siihen aikaan 80-luvulle, 90-luvulle, niin kuitenkaan niin kauhean paljon sitä lunta ollut, eikä odotettu, että Lahteen tuli tai tänne etelään olisi tullut pysyvät lumet. Saatto päästä jonkun kerran joskus, kun silloin näitä säilölumeja ei ollut, eikä edes tykityskin vasta rupesi tulemaan siinä, niin se oli, sitä odotettiin aina innokkaasti, että pääsi lumileirille. Mutta miten sä nyt sitten sun mielestä tämän päivän niin kuin nuoret hiihtäjät ja tarviiko sinne Lappiin nyt mennä? Onko se enemmän henkinen juttu vai riittääkö se, että nyt kun täällä etelässäkin rupeaa olemaan näitä ensilumen lattuja sen verran hyviä, että pidetään leirejä niissä? Kyllä, en tiedä onko tämä nyt sitten siitä kasvatuksesta, minkä olen saanut, että olen niin kuin tämmöinen kasarin lapsi, mutta kyllä minä sitä lumileiriä edelleen niin kuin painottaisin, että se, että pääsee niin kuin viikon ajan vaikka hiihtämään tuolla pohjoisessa sitten vähän pidempää lenkkiä ja rauhassa ja hyvissä olosuhteissa, niin kyllä se mun mielestä niin kuin kantaa sitten tosi paljon pidemmälle sinne talveen, kun sitten taas se, että pyörii tuolla niin kuin ensilumenlatuja, että sitten jos niin kuin ihan vaikka lasten hiihtämisestä puhutaan, niin ei välttämättä en näkisi niin kuin pakolliseksi sitä, että on tarvetta niin kuin siirtyä liian aikaisin sinne lumelle, että totta kai voi käydä niin kuin kokeilemassa ja monipuolistamassa ja sillä tavalla niin kuin leikkimässä, mutta että sitten jos hiihtoputkia vaikka ajattelee, niin siellä voi olla tosi hankala sitten järjestää semmoista niin kuin hiihtoharjoittelua vaikkapa niin kuin lapsille. Ja tietysti sitten jos ajatellaan sitten nuorempia, tämmöisiä niin kuin jo nuoria urheilijoita, niin sitten vaikka se niin kuin vaikka seura lumileiri olisikin ja toivottavasti on, niin sittenhän siitä niin kuin ensilumesta saa toivottavasti sen hyödyn, että voi käydä sitten vaikka putkessa tai siellä hiihtoladulla sitten muutaman kerran hiihtämässä jo ennen sinne, kun lähtee vaikka lumileirille, jolloin siitä se lumelle siirtyminen on vähän helpompaa ja siitä leiristä voi saada enemmän irti. Niin, kyllähän se varmasti on myös tuommoinen henkinen juttu, että muistahan mä lapsuudestakin, että olihan ne mahtavia reissuja ja niitä muistelee mielellään, kun sinne pääsi ja kuitenkin siinä mielessä oikeisiin olosuhteisiin ja siellä usein oli kuitenkin jo aika paljon enemmän latuassaan kiilopäälläkin, kun paljon oltiin siellä Saariselän puolella verrattuna taas sitten täällä kiertää pientä
rinkiä, mutta kyllä täytyy sanoa, että kun tuossa katsoo, nyt kun taas päästään sinne hiihtämään tuohon Ensilumen ladulle, niin ainakin viime talvena ja tai siinä alkukaudesta, niin kyllä sitä porukkaa riitti tänne Lahdenkin seudulla, kun sitä tuli pitkin pääkaupunkiseutua ja kaikkialta tuli sitten tänne hiihtämään. Et se oli vielä viikonloppuna oikein tungosta tuolla ladulla, kun yhtä samaa pientä rinkiä. Se on tavallaan kiva siinä mielessä, että kaikki kiertää. Siinä sitä tulee nähtyä se semmoinen hauska ilmiö, mitä mä oon miettinyt tässä monta kertaa, että ennen vanha ei sellaista ehkä ollut, mutta nyt kaikki kerääntyy, kaikki hiihdosta tykkäävät. Kyllä tuolla kahden kuukauden tai mitä siellä hiihdetään aika usein sitä yhtä latua ennen kuin ruvetaan sitten pääsemään vähän muualle ja sitten kun aukenee kaikki ladut, niin sitten ihmiset vähän häviää, mutta siinä kaikki kiertää. Siellä kyllä joka päivä näkee sitten tuttuja ja tiettyjä ihmisiä, mitä ei sitten muuten näe kuin talvella, niin siellä on sitten mukava aina vähän morjastella ja rupatella, että siinä on semmoista sosiaalistakin kanssakäymistä, mitä ehkä ei ennen vanhaan ollut, että kaikki kerääntyy sitä yhtä rinkiä kiertämään tuolla päivätolkulla, että semmoinen aika jännä vähän oma juttusa. Kyllä se on varmaan sitä niin kuin hiihtäjän sosiaalisinta aikaa. Semmoista mä ajattelin kysästä, kiinnostaisi, että minkälaisia reenejä sä painotat sitten ekoilla lumikerroilla, että jos ajatellaan, että sitten kun hiihtämään nyt jossain vaiheessa Ensilumille tai putkeen pääset, niin mitä yleensä teet ja minkälainen ajatus sulla on siitä, mikä toimii? No kyllähän se tietysti aina vähän vaihtelee, että kyllähän mulle tietysti on se kanskin vanha kantana ajatusmaailma, että pitää sitten Ensilumilla hiihdetään aika paljon entä kilometrejä, pitää tietysti saada aika paljon alle, ja niin kuin sanoin, niin viime vuonnakin reenasin siinä aika hurjaa, siinä oli sitten kahta viittä tuntia per viikko, mutta kyllä mulla siellä sitten, tietysti mulla on aika paljon, jos vaan olosuhteet sallii, rullillahan mä niitä teen helposti noita 100 kilometriä pidempiäkin, mutta kyllä mä niitä teen sitten siinä välillä ihan Ensilumen ladullakin, joka tietysti on aika haastavaa, kun siinä esimerkiksi viime vuonnakin pisilenkki oli 150, ja kierrät siinä 1,5 kilometrin ratua, niin voi siinä moni laskea, että montako kierrosta siinä joutuu jo 8 tuntia, kun aamulla aloittaa, illalla lopettaa, niin kyllä siinä moni, että vieläkö siellä ladulla on, kun tulee 2 kertaa sinne, katsoa, että yksi vielä pyörii. Mutta toki niissä on paljon sitä, että kun mulla on noita 2-4 tuntia tuommoisia, niitä on pakko vaan välillä tehdä, ja sitten semmoistakin myös, että kyllähän mä tein paljon sellaisia, että 4-5 tuntia saattoi sitten hiihtää peräkkäisinä päivinäkin, mutta kyllä mä aina vähän vaihtelen aika paljon vähän vauhteja. Toki lumella täytyy aina muistaa, että ne kelit myös vähän sanelee sitä, että rullasuksisilla ja rullahiihdossa on helpompi, niin kuin puhuit, että vaihdetaan vähän rullien nopeuksia, voi mennä sillä lailla tehdä sitä kompensaatiota siihen, mutta että myöskin lumella. Sitten mä teen aika paljon semmoistakin välillä sitä alkukaudesta teen, että mä kyllä hiihtelen sitä vapaatakin ihan just sen takia, että saa vaihtelua ja se on niin helppo, kun sä voit sitten samoilla suksilla periaatteessa mennään, vaihtaa vaan sauvat sitten vähän pidemmiksi ja tein usein vaikka tunti tai 2 tuntia tasuria, 2 tuntia sitten vapaata tai tuntia ja tämän tyyppisiä, mutta sittenhän mulla niitä väillä on niitä sellaisia, että saatan sitten jonkun tehdä sitten, että joka toinen tunti vähän kovempaa ja tämän tyyppisiä kaikkea, että mä haen niin kuin sellaisia. Nyt varsinaista vaasaloppaustyyppistä en ole tehnyt lumella, että nyt tänä vuonna varmaan sitäkin tullaan kokeilemaan, eli rullillahan ollaan tehty nyt omankin timantitiimin kanssa, eli hiihetään joku 4-5 tuntia tai jotain vastaavaa, no ehkä 4 meidän kohdalla, ja siellä sisällä tehdään erilaisia vetoharjoituksia ihan lyhyistä vedoista, 10 kilometriä kovaa ja tämmöistä, mutta ehkä ihan tämän tyyppistä mä en ole ehkä hiihtää, mutta kyllä mä niitä esimerkiksi viime syksynäkin hiihtäen teen sellaisia, että joku esimerkiksi jokaisen tunnin viimeinen 10 minuuttia vähän kovempaa ja tämän tyyppisiä paljon, tai sitten just, että hiihtää jonkun, jossa vähän joka tunnilla vähän nostattaa vauhtia, niin että lopussa mennään jo aika kovaa ja kaikki. Että ei se olisi ainakaan junnaavaa siinä mielessä, että niin kuin samalla vauhdilla aina tee, mutta toki kun tuommoisia määrät, jos on noin paljon, niin, ja kuitenkin suurin osa on mullakin sitä tasatyöntöä, niin kyllähän siinä niin kuin, kyllähän se lihaksille on kovaa sitä, mutta toki sitä nyt on niin paljon hakattu. Viime talvenakin 6,500 kilometriä tuli hiihtoa, nyt varmaan jo 5,5-6,000 rullahiihtoakin takana, niin kyllähän niitä nyt tietysti kilometriä siinä sitten on. Mutta se on tietysti vähän sitten, että miten siinä sitten niin kuin, ja mihinkä aina tähtää, että mikä se on se, kun tavallaan tässä, ja kun pitkän matkahiihdosta puhutaan, niin kun ei tarvitse olla tavallaan, joulukuun sitä otollista treeniaikaa, ei tarvitse vielä mistään kilpailusta
välittää. Ja mä en ole niin kauhean innokas enää tässä jäskäämään missään kansallisissa hiihdoissa sitten, että mä ennemmin haen ne sitten. Ja meillä on vielä aina sitten porukka, kaveriporukalla pidetään joku jo joulukuussakin semmoinen että mennään hiihtää joku 2 tuntia sitten vaikka kovaa, sen tyyppinen vähän kilpailun omaan, että tehdään niin kuin, ja omia kilpailuja. Niitähän tuli viime talvena tehtyä enemmänkin, kun ei tietenkään päässyt kilpailuun eikä pitkä matka hiihtoja ollut, niin täällä Lahdessa järjesteltiin paljonkin. Omiakin oli Lari Lehtoinkin hiihtämässä mukana ja kaikkea tämmöistä, että saatiin vähän sitä kilpailuhommaa, mutta periaatteessa se on, kyllähän se alkukausi on paljon sitä kilometrien tietysti nielemistä, mutta katsoo tietenkin, että siinä, kyllä mä niin yritän miettiä, että joka päivä olisi vähän erilainen, ellei sitten vartavasti ole mielessä semmoinen, että nyt mä kokeilen vaikka 3 päivänä peräkkäin jotain raskasta ja katsotaan, miten lihakset jaksaa, koska nämä on vähän tällaisia, kun moni aina kysyy, että miten sä harjoittelet 2-4, no ethän sä voi 2-4 tuntia harjoitella, mutta voi tehdä sitä, että sä voit juuri kuormittaa lihaksia ja tavallaan sitten sä teet vaikka 2-3 päivää tai on kova viikko ja sitten siinä lopussa sä vielä hiet jonkun vähän kovempaa, jolla tavallaan se niin kuin väsyneillä jo lihaksilla sä oot tehnyt paljon koko viikon ajan töitä, vielä niin kuin haet sitä, koska sehän on tuommoisessaan 2-4 se, mikä se ratkaisee, että sä jaksat niin kuin väsyneenäkin, väsyneen lihaksilla vielä tehdä. Et se on vähän niin kuin erilaista harjoittelua, kun sä harjoittaisi jonkin 10 kilometrin tai 15 kilometrin hiihtoa. Mm. Että. Kyllä. Mitä sä itse sitten, onko sulla kanssa paljon kilometrejä? Vai? No ei itse asiassa ole, että mä menisin just sanoa, että meillä on aika silleen päinvastainen tämä jopa, että totta kai sitten kun niin kuin lumet tulee ja pääsee niin kuin hiihtämään pitkään ja nyt tänä vuonnakin pitkästä aikaa on niin kuin lähdössä oikeasti lumileirille Lappiin, niin siellä varmasti tulee sitten hiihettyä pitkään, mutta sitten jos ajattelee tätä niin kuin, hiihtoputkiaikaa tässä ennen kuin on ulkolumiladut että, ja sitten niin kuin ulkolumien aikakautta, että mulla on ehkä semmoinen niin kuin vähän asteittain lumelle siirtymisen vaihe, että mä niin kuin pitkittäisin mieluusti noita sulamaan treenejä niin kuin mahdollisimman pitkään, että se vire pysyy paremmille. Ja usein niin kuin, kuitenkin se vireys on itselle tasurissa ja pertsassa tärkeimpää, plus sitten taas se niin kuin varsinainen hiihtomäärä, että tota, itse jopa teen vähän lyhyempiä harjoituksia ja vaikka sitten niin kuin juoksua tai kuntopiiriä päälle, että toki sitten tälleen, että kun on vaikka niinku tämmöisiä hiihtoputkileirejä, niin niissähän sitten tulee yleensä pidennetty viikonloppu melkein vaan hiihettyä. Ja putki onkin usein mun mielestä vähän liukkaampi kuin sitten taas ulkoulumiladut, niin siellä pystyy ehkä tehdä laadukkaampaa. Ja ehkä niinku jos taas pertsaakin hiihtää, niin se pidon saaminen on usein helpompaa kuin sitten ulkoulumiladulla. Mutta tota, tavallaan sen vireen kautta ja sitten myöskin niinku taisin tuossa joku kerta sanoakin, että sitten kun käy töissä, niin täytyy niinku miettiä sitä palautumista myös aika paljon. Ja sitten myöskin niinku olen kokenut, että tämmöisestä niinku vähän blokkityyppisempää harjoittelua, että ohjelmoi tosiaan niinku muutamia tiukempia päiviä ja sitten niinku lepoo, niin sitten sen vireystilan saa piettyä aika hyvänä ja sitten myöskin pienentää sitä riskiä sairastumiseen. Se blokkiharjoitteluhan on erittäin suosittu, sitä moni käyttää ja tuota, niin esimerkiksi monta kertaa on puhunut tässä nyt tämä Max Novak, joka nyt oli meillä taas vieraana viime viikolla, tämä rullahiihtokuningas, niin puhui paljon tästä, kun hän Matias Rekin valmennuksessa, pyöräilyvalmentaja, joka nyt valmentaa myös hiihtäjä, niin heillähän on tämä blokki, niin kuin blokki, koko ajatus maailma perustuu erilaiseen blokkiin, että periaatteessa urheilunhan on blokkiajattelu, eli jos ihan karrikoidaan tämä treenaamisen ydin, niin sehän on se, että sä järkytät elimistöä ja sit sä lepäät, jotta taas kun se uudelleen, niin se elimistö pystyy siihen reagoimaan. Mutta sitten totta kai kun mennään, mitä enemmän urheilijat urheilee, mitä enemmän tulee vuosia, se vaikeampi on tavallaan myös tuommoisia järkytyksiä tehdä. Mitä otan esimerkiksi Anders Auklandi, joka on reenannut valtavan paljon, niin kyllähän se tietää, mitä hänen pitää tehdä, mutta sitä, että sen elimistö, millä sä järkytät sellaista elimistöä, joka on hiihtänyt 700 kilometriäkin, niin kuin se teki viime tuota keväänä. Sama mulla on vähän tuo ongelma, kun mä oon tehnyt kaikenlaisia hurjia tempauksia, Suomen halki hiihtoja ja 2-4 ja milloin mitäkin ja onkohan tuosta tunnin hiihtoa, että se semmoista niin kuin vaikea enää löytää sellaista ärsykettä, mikä olisi niin kuin uutta ja ainutlaatuista, joka nostaisi niin kuin elimistöä, mutta sitten niitä pitää kuitenkin tehdä, jotta taas sekin on tavallaan oma blokki, että mä teen jonkun tämmöisen rajun vaikka 12 tunnin, niin kuin nyt oli vähän aikaa sitten Imatralla yritettiin sitä rullahiihtoa, niin se on tavallaan oma blokki, siitä taas palaudutaan ja lähdetään taas. Tai koko Suomen halki hiihtohan oli oma blokkinsa tavallaan, hurja 10 päivään tehtiin ihan valtavasti ja taas sillä sitten tuota niin nostettiin sitä tasoa, mutta että se mitä mä toisin myöskin, että sitten monella, joka rupeaa
tosin itse en tätä aina tee, mutta monta kertaa itsellekin sanoin, että pitäisi tehdä, että nyt paljon hiihetään ensi lumen ladulla, kierretään sitten pikku rinkiä. Useinkin, kun ne on aika helppoja, ne ladut siinä sitten, niin olisi kyllä hyvä sitä jalkalenkkiä pitää, niin kuin sä itse mainitsit, mennä vaikka juoksemaan siihen päälle. Ja väillä sitten, ja etenkin nuorille suosittelen kyllä ihan sauvarinen reenejä, ihan viimeiseen asti ennen kuin päästään kunnolla. Kyllä sieltä se teho saa kuitenkin parhaiten irti sitten, että voidaan hiihtää niitä kilometriä vähän sillä ladulla ja sitten kuitenkin sauvarinteen. Vaikka siihen päälle tai erikseen tai sitten, että vaikka mä itse aika paljon niin kuin viime syksyn kyllä hiihdin ihan koko ajan joka päivä melkein, että ei siinä ollut taukoja, mutta en välttämättä aina suosittele näin, vaan ja hyvähän se olisi tehdä esimerkiksi pari-kolme päivää sitten jotain muuta jalkalenkkiä ja taas palata sinne lumelle, että kyllä. Se on ehkä se paras tapa kuitenkin, jos ajatellaan ennen kuin päästään sitten ihan normaaliolosuhteisiin ja sitten hiihtämään ihan kunnolla, niin sitten alkaa ja kilpakauteen valmistautuminen. Mutta musta tuntuu, että nyt tosiaan mielenkiintoista kuunnella vähän, mitä se Juha Mieto teki, ja he olivat aikalaisia uranuurtajia jo tuossa lumileireilyssä ja tuolla ulkomaalla käynnissä, niin kuunnellaanpas Juha Miedon 70-luvun ja maajoukkueen 70-luvun leireilystä ja hiihtämisistä näin alkukaudesta. Juha Miedon aikakone. No Jussi, kerrohan vähän teidän sen aikaisesta 70-luvulla, kun te kävitte lumileireillä ja tiedän, että te olitte ihan niin kuin ensimmäisten joukossa siellä Ramsaussakin aikanaan. Joo, kyllä. Ensimmäisenä siellä oli vuotta ennen meitä Länsi-Saksa ja meidän valmentaja Kuutsa oli oikein hyvä tuttu ja ystävä, pitkäaikainen sellainen, niin tämän Länsi-Saksan valmentajan kanssa, niin se antoi sellaisen vinkin ja me oltiin 73 siellä niin toisena maana periaatteessa. Ehkä itävaltalaiset itse oli siellä jonkun verran ollut, mutta sitten vasta se 74 kesällä sinne tuli muun maalaisia. Se tuli silloin vasta oikein kunnolla käyntiin se Ramsau ja täytyy sanoa, jotta oli se paratiisi siellä hiihtää. No totta kai siellä kesällä oli hirmu lämmintä ja puusuksella hiihdettiin, niin raskastakin oli, mutta puitteet oli hyvät ja varsinkin se syksyleiri sitten, kun alkaisi tulla jo pikkusen pakkaskeliäkin ja näin, niin oli liukkahat lumet, niin sieltä oli hyvä lähteä ponnistelemaan sitten ja valmistautumahan Suomen talveen eli syksylumille. No ne piti siellä sitten ladutkin ihan hyvässä kunnossa jo siihen aikaan sitten. Erittäin hyvässä kunnossa. Siellä täydelliset ladut, kato siellähän oli näitä slalomrinne myös ja tamppareita ja näin, niin niillä kun tampattiin latu ja siihen vedettiin latu, niin se oli erittäin hyvässä kunnossa olevat ladut. Ja siellähän oli siihen aikaan, pitää nyt muistaa, että siinä 50 vuotta alkaa olla aikaa, niin silloin oli lumitilanteet aivan loistavat heti. Voidaan saada joka vuosi sinne talvi kertyy lunta, jos ajattelua tänä päivänä, niin siellä mustaa jäät aika paljon. No miten sitten, kun tultiin kotisuomeen ja tässä lokakuun tienolla, niin varmasti tekijänä yrititte sitten jonnekin jo lähteä hiihtämään. Toki siihen aikaan ei niitä tekolumia ollut eikä säilölumia. Että miten sitä lunta haettiin sitten Suomessa? Joo, ensiksikin voidaan sanoa, että oli sellainen tilanne, jotta kun silloin oli tapana, että kun kilpailukausi alkaisi vasta marraskuun ihan lopulla, eli siellä oli hyvää aikaa niin sanotusti opetella hiihtämään hissun kissun rauhallisesti tyylitellen ja voi vähän niin kuin voidaan sanoa, kestävyyspohjaisesti reinattiin ensin lumella ensimmäinen 3 viikkoa. Ja kun sinne ennen kuin lähdettiin, niin oli tapana aina, että 2 viikkoa ennen kuin mentiin Suomen lumille, kun lumille mentiin puolesvälis lokakuuta, eli sieltä löytyy aina sen verran lunta, että pääsi kaluamahan jonkun verran, ja niin
silloin 2 viikkoa ennen täällä sulamaan oloissa kotona, niin pitkät lenkit jätettiin pois, lepäiltiin aika paljon, otettiin vetoja ja näin. Toisin sanoen, silloin hapenotto nostettiin aika korkealle lukemille ja lihaksisto sai leveätä. Ja voin väittää tänä päivänä, että ne oli aivan precis oikeita ratkaisuja. Nimittäin oli niin vetreäs kunnos, kun meni hiihtämään ja silloin jo voimisteltiin, venyteltiin joka päivä 1/2 tuntia illalla, niin sitähän oli notkiakin ja rennot paikat ja hapenotto oli loistava, niin kyllä oli mahtava ensimmäisen 3 viikkoa siellä hiihdellä issun kissun. Ja mehän silloin reenattiin siihen aikaan tosi pitkiä lenkkiä, jotta voidaan sanoa, että parhaana viikkona tuli 500-600 kilometriä hiihdettyä yhden viikon aikana. Ne oli niin kuin jätti pitkiä viikkoja ne, mutta kyllä tuollaista 400 kilometriä hiirettiin hyvinkin per viikko. Eli silloin oli kesto harjoittelu ja pitää aina muistaa, se oli puusuksi aikaa. Niitä kilometriäkin tuli vain vähän hitaammassa tahdissa, mutta aikaa kuluttaen pitkää päivää hiirettiin. No mitä sulla oli myös sitten aina se Jerismaja yksi semmoinen paikka, missä sä tykkäsit olla? Mitä, no se, Jerismaja oli ylivoimainen paikka mulle. Voidaan sanoa, että sinne kotiutuu, että mä olin siellä niinku, tuosta 2 kuukautta per, joskus parhaana syksynä olin 2 kuukautta yhtä soittoa. Yleensä tuollainen 5 viikkoa, 6 viikkoa, mutta sitten jos ajattelua kokonaisvuotta, että kun kevättalvella hiihdettiin ja sitten kesäleiriäkin pidettiin Jerismailla, niin kyllä tuollainen keskimäärin 3, jopa 4 kuukautta vuodesta tuli käytettyä Jerismajaa ja siellä tuli ihmiset tutuksi, muoniolaaset ja ennen kaikkea ne maastot, niin jostain syystä niihin vihkyytyy sillä lailla, että ja ennen kaikkea sitten se ruoka siellä ehkä oli liiankin mahtavat ruoat, erittäin monipuolista ruokaa ja sitten kun siinä oli se Jerisjärvi, se on yksi Suomen kalaisimpia siikajärviä, niin sieltä tuoresta kalaa sitten, niin voi, aivan silmikuppanoo pää kiinni, niin muistelua niitä aikoja, niin voidaan sanoa, että tulo paratiisi mieleen. Mutta varmaan se ei aina ollut sitten niin helppoa löytää, koska niin kuin sanoin, niin siihen aikaan sitä lunta ei kuitenkaan tehty, että Lapissa varmaan oli, mutta varmaan oli sellaisia hetkiä, että olette aika vähälläkin lumella joutunut hiihtämään. Voi kuule, monta kertaa aivan uskomatonta tämän päivän urheilijoille, jos puhuu siitä, että ei tarvinnut aina olla kuule kuin 1-2 cm lunta, kun sitä hinkattiin menemään ja voi. Kyllä joskus tuli mieleen se, että kun olisi ollut kunnon olosuhteet, niin olisi tullut vielä rennompaa hiihtoa, mutta toisaalta siinä joutuu kuule, niin kuin minäkin olen iso mies, niin tuli ketteriltä harjastettua ja näin poispäin ja kuule silloin oli moni vaihe, oli 1 vaiheesta, 2 vaiheesta, 3, jopa 4 vaiheesta hiihtoa, joka tuntuu tänä päivänä, monikaan ei ymmärrä mitä ne tarkoittaa, sitten oli potkuja, työntö, eli kyllä siinä kuule monipuolisesti, mitä huonommat olosuhteet oli, niin sitä ketterämpi oli siinä kuule käyttää erimoisia hiihtovaiheita, niin ei sekään loppujen lopuksi pilalle mennyt se, että ja sitä kun ei ollut totuttu kato, niin ei osattu vaatia. Ja siinä varmaan meni muutama suksipari, puusukset. Voi herranjumala, niitä meni kuule, mutta se oli kuule sitä aikaa, että sieltä Järvisellä, kun minä hiihdin, niin sitä oli sitä suksiparia, sieltä sai aina
noin leikillisesti sanottuna rekkakuormallisen kerralla, eli ei tarvitse koskaan varoa sitä, että ei kärsi mennä hiihtämään, jotta kun ei ole, jotta ei kalustopula iske päälle. Mutta totta kai sellaiset parhaat parit, mitä sieltä katsottiin ja olitettiin, että nämä on hyviä, niin säästettiin sitten, kun tuli kunnon olosuhteita näin poispäin. Mutta kyllä sitä hinkattiin, kun olen monenmoisessa kelissä tuota ja Eikä silloin se voitelukaan ei ollut, eihän sen voinut olla niin mahdottoman tarkkaa, kun siellä oli saatto olla sammalta ja käpyjä ja rioja, kuule, niin ei silloin ollut vielä niin suurta merkitystä. Se oli pääasia, että suksilla pääsi liikkeelle. Eli varmaan, että sitten miedon aikaan maailma on ollut vähän toisenlainen silloin 70-luvulla ja no tokihan Jussi Hiitteri vielä pitkälle 80-luvullekin, 89 vielä muistan hyvin, kun Mietaan Jussi yritti vielä Lahden MM-kisoihin ja itse olin samoissa kisoissa, S-kisoissa Hämeenlinnassa, kun Jussi Hiitti kolmanneksi meni mun ohite siellä jossain vielä, ja, mutta ei ne valinnut silloin sitä Mietaata, mutta kyllä ne silloin on jo käynyt tuota, kun on Ramsaussa ollut sitten niin kuin melkein ensimmäisten joukossa, että oliko se länsisaksalaiset käynyt ensin ja 7-3 vuonna ja 7-4 rupesi tulee muut. Ja että kyllä sitä on jo puusuksillakin silloin hiihelty aika paljon ja tajuttu tämä ensilumien merkitys. Vai mitä oot itse mieltä? Niin, no itse en ole 70-luvulla elänyt, joten kuuntelen tosi mielenkiinnolla, että minkälaista se on silloin ollut, mutta onhan Ramsaussa tosiaan pitkään Suomen niin kuin hiihtomaajoukkueetkin käyneet ja korkealla ja niin kuin lumilla. Että. Oletko itse käynyt siellä muuten? No pari kertaa olen jo käynyt, että tosi, tosi kivoja reissuja kyllä ja sillä tavalla niin kuin, silleen kun itsehän olen myöskin aina yleensä reissussa niin kuin lomalla, niin tämmöinen on ihan mahtava kohde, joku Ramsau tai tietysti on Mallorcallakin olisi kiva joskus käydä ja toki niin kuin nytkin maistuisi, mutta en nyt sitten ole viimeisiin vuosiin siellä käynyt, että ehkä sille jos miettii näitä niin kuin optimointia niin kuin töiden kanssa, niin mulle on sopinut tosi hyvin se, että mä teen syksyllä justiin näitä semmoisia niin kuin ehkä 4-5 päivän reenijaksoja sitten vähän useammin kuin että olisi viikon tai pari sitten jossain reissussa, jonka se niin kuin vaatisi, että sieltä saisi sitten taas hyötyä. Toki sitten niin kuin viime vuosina, kun esimerkiksi toi Ski Classicsin kausi on aloitettu Livingnosta, niin siellähän on tullut sitten niin kuin kisojen jälkeen tai ennen piettyä niin kuin viikon leiri, että se on ollut sitten vähän myöhemmin, vähän niin kuin lumileirin korvikkeena sitten kylläkin, että ei ole niin kuin syysleiriä sillä korvattu. No se on ollutkin aina hieno paikka siellä, itsekin tietysti aina ollut siellä Livingnossa, kun siellä on sitten kisoja selostettu ja päässyt siellä itsekin hiihtämään, mutta en minäkään Ramsaassa käynyt nuoruusvuosien jälkeen, mutta olihan ne hienoja keikkoja ja paikkoja siinä, just kun puhuttiin sitä henkisestä hommasta, ne olihan ne silloin nuorena parikymppisenä, kun siellä mentiin ja siellä oli sitten ollut iso metsä ja Myllyllä Mikankikaa ja muidenkaan ollaan siellä hiihelty yhdessä aika paljon, niin kyllähän ne hienoja oli, mutta eihän ne nyt välttämättä ole ehkä sitten kuntohiihteen tai nuorten hiihteen niin kuin sellaisia välttämättömyyksiä, että kyllähän tänä päivänä. Ehkä vielä siihen aikaan se oli vähän toinen, jos tuo Miedon aikaa ja vielä niin omakin nuoruutta ja tolleen, niin silloin kun näitä ei ollut niin paljon näitä hiihtomahdollisuuksia, että sitten käytiin siellä ja sitten mentiin aina sinne Lappiin, mutta nyt todellakin näitä ensilumen latuja on jo niin paljon, että ehkä se on enemmän semmoinen henkinen juttu sitten, että sä pääset hienoihin maisemiin ja siihen jotenkin reenaamaan ja voit siellä aamu, monihan tekee sitä, että aamupäivä hiihetään siellä korkealla ja sitten iltapäivä joku jalkalenkki tai vaellellaan siellä hienoissa maisemissa, että on se silleen niin kuin hieno. Ja onhan meidän ensi viikon vieras Simo Viljami Ojanenhan on sinne vienyt Elektrofitin sitten porukkaa, eli kyllähän sinne tehdään tämmöisiä kuntohiihtäjienkin matkoja aika paljon sitten, että ainakin käsittääkseni siellä nyt sitten kuitenkin käydään vielä hyvin paljon. Kyllä siellä käydään ja kyllähän se, no meidän P-maan joukkuekin taitaa olla siellä parhaillaan nyt, että kyllähän se katkaisee syksyä ja on niitä olosuhteita sitten reenata oikeasti niin kuin kuitenkin hyviä rullahiihtoharjoituksia sitten siellä jäätiköllä ja korkean paikan harjoittelua, että mitä siellä nyt sitten haluaakin painottaa, mutta silleen kyllä tosi, tosi hieno paikka, että kyllähän se varmaan niin kuin eniten antaa niin kuin harjoitusolosuhteita sitten semmoisille henkilöille, jotka on jo niin kuin
muutenkin hyödyntäneet Suomessa niin kuin leiritystä ja jolla on se tekeminen sitten jo niin kuin hyvällä tasolla, mutta sitten toisaalta myöskin siitä näkökulmasta, että sitten silleen yhdistät vähän lomaa ja urheilua, niin voi saada aika kivasti katkeamaan tämän syksyn, että varmasti siihen niin kuin motivoitumiseen auttaa kyllä kovasti. Tuossa olet kyllä ihan oikeassa, että just olen tätä miettimässä, että onhan sillä, jos sä pääset sinne vaikka 2 viikoksi tai 10 päiväksi tai mitä se aika onkaan, niin onhan se valtava semmoinen sitten varmaan boosti myös henkisesti, että sieltä on sitten niin kuin helpompi palata vähän aikaa sitten jaksetaan, muutenkin pitää ottaa vähän kevyempi kausi sitten siihen, niin se menee helposti ja sitten ollaankin pitkälle liuvuttukin jo marraskuuhun ja kenties jo pääsee täällä etelässäkin sitten jo hiihtelemään ja sun muuta, että toki jos siihen on vaan mahdollista ja mutta aika moni on työssä käyvä ja ei sitä niin helppoa vaan tuommoista 10 päivää tai vaikka viikkoakaan ottaa ja lähteä vaan jonnekin tuonne hiihtämään, jos ei ole ammattiurheilija, mutta että onhan se hienoa, mutta niin kuin mainittiin, niin toki nyt on se hieno homma, että näitä on näitä erilaisia hiihtomahdollisuuksia ja latuja ja reenejä ja näistä me tullaan ensi kerralla vielä enemmän puhumaan sitten varsinaisesti vähän harjoittelusta, mitenkä nyt vähän sivuttiin näitä reenaamisia niin kuin ensilumen ladulla kautta tässä tavallaan siirtymäkauttahan tämäkin nyt on, kun siirrytään kohti talvea, tämä syysharjoittelu, että minkälaisia treenejä ja miten, ja kuullaan taas mitä Juha Mietokin on ja sen ajan ihmiset on tehnyt, missä on paljon viisauksia niissä treeneissä sitten, että mutta mitä sulla olisi eri semmoisia niin kuin nyt tähän vielä jaksoon niin kuin vinkkejä ihmisille, jotka nyt tässä lokamarraskuussa reenaa ja miten mitä heidän niin kuin pitäisi nyt tehdä, jos ajatellaan, sen ihan puhuta kilpahiihteistä, mutta innokkaista vaikka pitkän matkan hiihteistä, niin minkälaisia treenivinkkejä annat? Niin kyllä jos sinne lumelle on mahdollista päästä, niin varmasti kannattaa hyödyntää ja aloittaisin varmaan niin kuin silleen niin kuin rauhaksilta ja hakee tuntumaa, mutta sitten toisaalta niin kuin pikkusen semmoista vauhtiakin kannattaa sinne jo ottaa, että sitten kun lumelle pääsee, niin pyrkisi pitämään sitä hiihtotekniikkaa sitten hyvänä ja semmoistahan saa sitten esimerkiksi. Ei nyt tarvitse välttämättä olla sitten niin kuin pitkiäkään tämmöisiä niin kuin rennon kovia pätkiä sinne sekaan tai yleensä niin kuin itsekin suosin niin kuin määräintervalliharjoittelua sitten taas niin kuin, kun haetaan sitä lumituntumaa, niin toimii oikein hyvin, että ehkä semmoisilla vinkeillä ja sitten tosiaan hyödyntämään kuitenkin näitä niin kuin olosuhteita, mitä on, niin jos on mahdollista käydä hiihtämässä edelleen rullilla, niin sitä kannattaa tehdä ja myöhemmin sitten kun niinku hiihto tai siis niinku rullahiihto olosuhteet rupeaa menemään huonommiksi, niin sitten kuitenkin pitää sitä monipuolisuutta, että niinku säkin sanoit, että sauvarinteissä on mahdollista sitten saada kuitenkin sitä hapeuttoa rassattua usein enemmän kuin sitten tuolla niinku hiihtoladulla, että silleenkin voi tehdä, että käy sitten voi hiihtämässä niitä niinku NS PK-lenkkejä ladulla ja ehkä vähän lyhyempiä ja sitten tekee kovempia ja semmoisia niin kuin superrauhallisia sitten siellä ladun ulkopuolella. Ja onhan näitä sitten niin kuin vaihtoehtona myöskin, miten niin kuin, no tietysti läheskään kaikilla ei ole mahdollista niin kuin hiihtomatolla hiihtää, mutta että jos on semmoiseen, niin siinä tietysti pystyy myös sitten vähän monipuolistaa. Itse suosin aika paljon ergoa sitten, kun niin kuin nämä rullahiihto-olosuhteet rupeaa olemaan heikommat, että teen aika paljon sitten tässä niin kuin loppusyksystä myöskin ergoreenejä ja ehkä semmoinen hauska sitten myöskin Tampereella ollessa jonkun verran hiihettiin rullilla vielä niin kuin ihan loppuvaiheessa kivituhkalla, eli kaupista sinne Niihamaan pääsee ainakin silloin hiihtämään niin kuin sitä latupohjaa ja ilmeisesti niin kuin Helsingin keskuspuistossa myöskin tätä harrastetaan, että sitten kun piikki ei enää pidä niin kuin asfaltilla, niin sitä hiihtotuntumaa voi myöskin niin kuin hakea pidennetysti sieltä sitten niin kuin asfaltin ulkopuoleltakin. Että. Toi on hyvä pointti, että tuotin esille, koska on todellakin mahdollista. On jopa semmoisia rulliakin, millä pystyy vähän niin kuin hiekkateitäkin hiihtämään ja semmoisia, mutta jo Paloheinä on yksi, missä hiihetään kanssa tuolla kivituhkalla. Olen sielläkin ihan omia tiimitreenejä pitänyt ja on ihan mainio. Siellä hiihetään todella paljon, että se on yksi, koska toit just tuon esille tuon sauvojen piikin, olin sanomassa niin kuin rullahiidosta 2 tärkeää asiaa tässä syksyllä, että tuo sauvojen piikki, että aina pitää terottaa ne lenkit, huomasi eilen kun lauantaina tein taas pitkää lenkkiä, kun vaikka olin terottanut, mutta kun siellä yli 100 kilometriä hiihdetään, niin kyllä se lopussa sen sauvan piikin
teho taas rupeaa olemaan semmoinen, siinä saa hakata niin kovaa siihen asfalttiin, että jopa mullakin rupesi vähän kädet niin kuin väsymään siitä verrattuna, mitä nyt normaalisti, kun se ei taho enää pitää. Sitä aina vähän lipeä ja sitten sitä rupeaa jännittää, se tekniikka vähän kärsii siinä, jos se sauvan piikki ei pidä. Ja toinen on sitten tämä pimeys, että tietysti lampunkaan voi hiihtää kaikkea, mutta sitten täytyy valtavasti varoa sitä, varsinkin jos tekee jotain kovempia vetoja, että siellä ei niitä kiviä paljon näe kyllä, että sekin on vähän semmoinen rajoittava tekijä, että valitettavasti sitten tuo pimeys tulee niin paljon ja sitten vielä kun rupeaa märkä asfalttia, lehtiä ja kaikkia, niin kyllähän se jossain vaiheessa on sitten jo aika haastavaa toi rullahiihtäminenkin sitten, että siinä mielessä jos vaan pääsee sitten aina lumelle, niin hienoahan se sitten aina on. Mutta nyt voitaisiin tehdä, ennen kuin vielä lopettaa, niin katsoa taas sitä vähän sitä ensi viikkoa. Eihän siellä nyt ensi viikollakaan hirveästi mitään ihmeellistä aina hiihtopuolella olla, mutta perinteisesti, niin kuin tähän ohjelmaan kuuluu, niin aina lopussa katsotaan se tulevan viikon sitten vähän tärpit, niin mennäänpä sitä kautta eteenpäin. Ensi viikon tärpit. No miltä se Terhi näyttää se ensi viikko? Onko siellä mitään hiihdon parissa ihmeellistä? No en mä tiedä, tämä on varmaan jännintä, mitä tässä nyt tapahtuu, kun nämä ensilumet jossain aukeaa, niin seurataan nyt vaikka niitä. No se on totta, joo, aivan, että se on nyt sellainen, mitä tässä seurataan. Ja mehän jatketaan sitten vielä tästä aiheesta. Sitten meillä on Simo Viljami Ojanen. Kerropas pikkasen, vai yleisö ei tiedä, kuka Simo Viljami on, niin kerropas vähän hänestä ja miksi hän on meillä vieraana ensi kerralla. Simo Viljamihan on niin kuin, itsekin nuorissa meritoitunut maastohiihtäjä, ja joka sitten perusti Electrofit-ylityksen tuonne Etelä-Suomeen ja pyörittänyt hiihtomassoja siellä nyt joitakin vuosia, tuliko jopa kymmenikin vuotta täyteen, niin omaa kyllä niin kuin hyvää valmennusosaamista sekä niin kuin, ihan kuntoilijoiden niin kuin valmentamisesta ja käsittääkseni valmentaa myöskin ihan joitakin niin kuin ihan kilpahiihtäjiä, niin kiva saada Simo Viljami tänne kertomaan, ja tosiaan Simo Viljami myöskin vie porukkaa tuonne niin kuin ulkomaillekin sitten leireille ja kisoihin, niin ihan kiva kuulla, että minkälaisella ohjelmalla siellä pyöritetään porukkaa. Tuo etenkin on minusta mielenkiintoista vähän kuunna sitten, että minkälaista ohjelmaa hän kuntohiihteille sitten sieltä tekee. Heillähän on ollut myös Electrofitin oma ihan niin sanottu pro-tiimi, jos kutsutaan pro-tiimiin nimellä näitä meidän Vismaski Classicsin hiihtotiimejä, ja edelleenkin jatkavat siellä sitten vähän niin kuin, siellä on vähän sitä eliittiurheilijaporukkaakin, mutta Simo Viljami itsekin tietysti vielä kilpailee. Hiihti muuten todella hyvin viime vuonna tuon Red Bull Nordenskiöldsloppetin siinä heidän porukkaassa oli sielläkin. Ja sehän on sitten kanssa ihan mielenkiintoinen hiihto. Siitäkin varmasti tullaan sitten jossain vaiheessa puhumaan, koska se on ainoa tämmöinen niin sanottu ultrahiihto, että mä en vielä kuitenkaan tietysti tarkoita minun näkövinkkelistä 90 ja 100 kilometrin hiihtoja, eivät ole vielä ultrahiihtoa, ne ovat vielä normaalia pitkän matkan hiihtoja, mutta 220 kilometriä toki on jo aikamoinen ultrasuoritus. Ja hän on saanut sinnekin paljon porukkaa, ja se innostus ihmisillä, myös minulla on oma tiimi, niin kuin olen sanonut monta kertaa, ja he kanssa pyrkivät tuonne Nordenskiöldsloppetin, ja viime vuonna veinkin heitä sinne kolme kaveria sitten hiihtämään, joten se on mielenkiintoista nähdä, että tämmöinen ultrasuorittaminen on niin kuin hiihdossakin nyt tullut aika suosioon ja niistä kuntohiihtäjien keskuudessa. Että ei tätä olisi ehkä vielä voinut kuvitella jotakin vuosia sitten, että joku laittaa tavoitteeksi hiihtää 220 kilometrin hiihdon. Milloin mennään sut siellä, Terhi, Nordenskiöldsloppetissa tai jossain ultrasuorituksessa? No, mähän kävin sen jo kerran. Niin sähän oot käynyt. Tämä varmaan riittää, joo. Niin, minkä sain, siinä olikin. Nyt mä muistankin, joo. Niinhän sä kävitkin, joo. Nyt muistankin, joo. Minkä se kokemus oli? Olihan se ihan hieno kokemus. Ja katsotaan, ehkä mä voitaisiin noista ultrahiihoista puhua joku jakso sitten vielä niin kuin ihan erikseenkin. Että voi olla, että vähän erilainen kokemus sitten tämmöisenä yksittäisenä, kun sitten taas sullakin, joka teet niitä enemmän. Mutta siinä oli paljon semmoisia niin kuin seikkailu-urheilullisia elementtejä myöskin. Tuo oli hyvä tuo seikkailupointti, mutta niistä tullaan keskustelemaan sitten enemmän, mutta että todellakin eihän tässä nyt tulevalla viikolla hirveästi mitään, että Vismaski Classics puolella tietysti jatketaan koko ajan
hommia, siellä tiimit valmistautuu pikkuhiljaa, siellähän kilpakausi alkaa sitten vasta sieltä Ussasta joulukuun alla, mutta toki niin kuin nyt ollaan moneen kertaan mainittu, niin Vuokatistahan lähtee sitten Suomi-kappi käyntiin ja siellä on ensimmäisiä jo sitten näitä näytön paikkoja suomalaisilla huippu-urheilijoilla, huippuhiihteillä sitten kuukauden päästä, että varmaan tämä lokakuu mennään vähän tälleen tässä niin kuin siinä mielessä hiljaiseloa, että paljon enää tapahtumia ei ole muuta kuin juoksuja tämmöisiä, mutta rullahidot on hiihdetty ja ruvetaan valmistautumaan sitten pikkuhiljaa siihen tulevaan kauteen. No näin tähän vielä loppuun sitten, Terhi, niin kun sulla aina tulee sitä hienoa ja viisasta tuota ajatusmaailmaa, niin tähän teemaan liittyen johdatellen taas sitten kohti ensi viikon jaksoa, niin mitä vielä haluaisit nyt sitten näin lokakuun alussa niin kuulijoille sanoa? Haluaisin sanoa kuulijoille ja myös sinulle, että muistakaa levätä, että se terveenä pysyminen on kuitenkin se kaikkein tärkein harjoituksellinen teko, että se on paljon tärkeämpi kuin yksikään yksittäinen harjoitus, niin sillä, että muistaa ohjelmaa ja niitä lepopäiviä, niin pitää terveydestään myöskin huolta. Tuo on oikein hyvä pointti, munkin pitäisi varmasti myös levätä, mutta tuon tässä myös esille sen, että onhan myös aktiivinen lepokin tärkeä, ja aktiivisella levollahan tarkoitan sitä, että voi joskus lähteä ihan kevyellekin lenkille, sauva kävelee hissukseen vaan ja pitää tavallaan aineenvaihdunnan liikkeessä ja sun muuta, varsinkin jos on vähän tämmöinen addiktoitunut treenaamiseen, niin semmoinenkin on ihan hyvä väillä sitten, jos ei ihan uskalla ottaa kokonaista lepopäivää, niin ottaa sitten sellaisen kevyen päivän ja nauttii ulkoilmasta vaikka lasten kanssa. Mutta kiitoksia jälleen Terhi sulle ja tietysti kiitoksia kaikille kuulijoille. Ensi viikolla todellakin jatkamme sitten Teemu ja Terhi hiihtoviikko Juha Miedon kanssa ja silloin meillä on todellakin vieraana Simo Viljami Ojanen Elektrofitista, joten ei muuta kuin kiitoksia kaikille ja ensi viikkoon. Moikka! This podcast is a W Sports Media production.